tulee huomenna Haminasta. Ne on ollut Kiveksessä nyt 2 kuukautta. Ja ne ei kattele tuosta perkeleen perkeilyä. Sitten kun ne huomenna tulee, niin voi helvetti mikä rammi täällä alkaa. Me on katottu vielä aika paljon läpi sormia. Aukatte! Mitä voi olla noin hauskaa? Kopparit kaikki pidäpää perhettä, että te vaan nauvatte siinä! Ei ole mitään hauskaa, herra alikersantti. Parempi olivikin. Ja huomenna nauvattaa vielä vähemmän. Minun vai muuta. Asento. Morjes, morjes. Mä oon tosiaan Koksu Rintasaaren Jaska. Jaskaks tai Paska Jaskaks voitte sanoa, että ihan miten haluatte sitten, että mä tulin tosiaan tuolta Haminan suunnasta vähän, olin siellä reippailemassa pari kuukautta tänne 1VK:han tulin takaisin vanhaan yksikköön ja mä oon nyt sitten vähän niinku teidän esimies, että ihan, että jos jotain asiaa tulee, niin tulkaa ihan rohkeasti juttelemaan vaan. Ei sillä varustuksella ole niin väliä, että kunhan oot oma itses vaan, niin ei mulla oikeastaan tässä muuta, että ihan lepo vaan. Oliko se etana? Ei, kyllä se saatana oli se. Siis, voi vittu, oliko se etana? Se vittu näytti ihan etanalta. Ei vittu, meidän Koksu on etana. Vaan pitää lisää meksissä ja syödä. Tuo Kukomäen Saisella voisi yhdistää vessassa, niin se... Ei, tää voit olla Kukola ihan missä vaan. No kyllä totta. Äyrinen hakee pyssyt tänään. Onko joutunut Kukko? Miten hienosti? Mikäs on muuten täällä? Täällä on porukalla ääni käheellä. Paavo on ehkä paras. Ensimmäisessä viestikomppaneessa nyt vittu turpa kiinni, saatana! Tää voit olla Kukola ihan missä. No kyllä totta. Äyrinen hakee pyssyt tänään. Marko? No moi moi. Hei vitsi, tosi ihana kun soitit. Ei oo paha paikka ollenkaan, kyllä voin puhua, juu. No moi, hei mitä sulle kuuluu? Tiedätkö niin mullekin? On ollut tosi ihana päivä täällä tänään. Kaikenlaista hupsua tehty täällä vähän retkeilty ja ampua paukut ja sellaista. Kuka? Mitä sulle? Nyt Paavo